Honen toivotus laulaa. No, nyt on asia sillä tavalla, ystävät, että täällä on ainakin 5 henkilöä, joilla on tänä vuonna pyöritten 60 juhlapäivä. Ja on ihan kohtuutonta, että tämä olisi pelkästään soitettu minulle. Tiedän, että täällä on eräskin henkilö, joka on syntynyt samana vuonna, samassa kuussa ja samana päivänä. Ja nyt minun ehdotus on se, että soittajat soittavat uudelleen ja sitten me laulamme kaikille teille, joilla tänä vuonna on ollut tai tulee olemaan syntymäpäiväkin, mutta sanotaan, että joilla on ollut pyöreiden vuosikymmenten syntymäpäivä. Tekisi meillä oikeastaan kysyä, uskallatteko nostaa kätenne ylös siellä, joilla on ollut sieltä. Nousee vaikka. Suuri kaapi, jos on täytynyt 40 vuotta. Kyllä, me panostaa. Täällä on vaikka kuinka paljon. Ajatelkaa nyt, että sitten me olisi soitettu vain yhden henkiin. Eihän tässä ole mitään järkeä. Elikkä nyt tehdään niin, että soittajat soittavat sen uudelleen ja sitten tuohon lauletaan siihen, kun yleensä lauletaan tämä nimi, ja lauletaan teille, että kaikille tulee sitten. Ja meidän laulajat tulee tähän mukaan, vielä hetkinen. Lauletaan yhdessä täältä. Musiikkijuhla täällä kauniissa Mäntyharjun kirkossa. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita. Minä olen Tero Haapala ja juontelen tätä tilaisuutta sitten eteenpäin. Musiikkitilaisuus ja musiikkijuhla, niin päästetään esille tietysti hyvät solistit ja orkesteri. Meillä on täällä Matliinien laulavasta perheestä muutama jäsen, eli äiti ja isä. Voisitteko jo tulla tänne, Perttu ja Raija. Ja sitten trion kolmanneksi jäseneksi Samuli mukaan. Ja se, mistä tänään halutaan täällä laulaa ja kertoa, se ilmenee jo heti tästä ensimmäisestä laulusta. Jeesus kutsuu
näin Mäntyharjun poikana, kun tässä vieressä Samuli istuu, me tunnemme hänet varmasti jokainen hieman eri kulmalta. Jotkut saattavat tuntea hänet täältä lapsuuden ajoilta, ovat olleet hänen leikkitovereitaan, kasvukumppaneitaan. Jotkut myöhemmässä vaiheessa elämässä osuneet samoihin tilanteisiin. Joku meistä tuntee hänet laulajana, joku kirjailijana, joku toinen elokuvien tekijänä. Leipurimestarina monet tuntevat hänet. Rakentajana, evankelistana, yhteisten tilanteiden järjestelijänä. Samulilla on ihmeellinen kyky saada ihmisiä yhteen, olivatpa ne sitten yhteiskunnan miltä tasolta tahansa. Juoksupojasta johtajaan siltä väliltä kaikki ovat Samulin kanssa hyvää vataa ja Samulia on helppo lähestyä ja hänen on helppo lähestyä monia muita. Hän on ollut koulutyöntekijä, ystävä, toki hän on ollut aviopuoliso, niin kuin tässä todettiin. Hän on ollut iso isä, isoisä, taitaa olla niin, että 5 lasta tai lastenlasta 3 lapsella ja onko 4 lastenlastenlastakin jo sitten kasvamassa. Nyt Samuli on myös hyvä kuuntelija, mutta lyhyesti kuunnellaan, mitä sankarilla on meille sanottu. Ei nyt mikään sankari, mutta ihan minä vaan tahdon teille jotain vähän sanoa. Ja sisareni Saara ja veljeni Seppo olivat tietämättäni suunnitelleet tällaisen tilaisuuden järjestämisestä. Kun sain sen tietoon, niin olin tietysti asiasta innostunut, mutta en siitä, että tähän liitetään minun synttäriosuutta. Siitä en ollut innostunut. Saikin heidän ajatuksensa muuttumaan niin, että pidetään tämä tilaisuus pelkästään hengellisen musiikin juhlana. Mutta sitten Tapani Sopanen, missä Tapani siellä, niin Tapani Sopanen, soittokunnan kapellimestari, sanoi painavat sanansa, että minun syntymäpäivä tulee tähän liittää. Kun tavallaan kuulun soittokunnan kalustoon, en saanut tahtooni läpi, piti tyytyä johtajan päätökseen. Mutta toivoisin nyt, että jätetään tämä minun osuus hyvin pieneksi sivuosuudeksi. Ei anneta sen häiritä tämän tilaisuuden kaikkein tärkeimmän asian esille tulemista. Usein syntymäpäivän juhlassa tuodaan esille juhlittavan aikaan saannoksia. Teitä on täällä paljon sellaisia, joiden elämästä voisi kertoa mittavia saavutuksia. Minun elämäni saavutuksista on hyvin vähän kerrottavaa, mutta jos kutsumustehtävääni liittyen on tullut jotain myönteistä esille, ne ovat olleet Jumalan mahdollisuuksien esille tulemista. Enkä ole yhtään pahoillani siitä, että minä niitä voi omaan ansioluettelooni kirjata. Luin hiljattain ajatuksen, ja kerro sinä, mistä olet varma. Epäilyksiä minulla on kyllin omasta takaa. Tähän olen saanut olla antamassa vastauksen, joka löytyy Jumalan sanasta, 1 Timoteus 1:15. Varma on se sana ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen, että Jeesus Kristus on tullut maailmaan syntisiä pelastamaan. Tämä pelastus sisältää kaikille, jotka sen ottavat vastaan, perustuksen tätä maanpäällistä elämää elettäessä ja ennen kaikkea iankaikkisen elämän mahdollisuuden Jumalan valtakunnassa.
Olen sydämestäni kiitollinen Jumalalle kutsumustehtävästä, jonka hän minulle antoi. Ja iloitsen siitä, että kutsumustehtävästä ei koskaan tarvitse jäädä eläkkeelle. Siinä vain siirrytään elämän tilanteesta toiseen. On suuri vaara langeta asenne ansaan, kun täyttää 80 vuotta. Alkaa numerollisen määrityksen mukaan elämää tätä elämää. Se on semmoinen asenne ansa helposti. Kirjailija, julistaja Hilja Aaltonen vielä yli 100-vuotiaana puolivuotella ollessaan suoritti kutsumustehtävää. Siunasi häntä katsomaan tulleita ihmisiä. Kiitos vaimolleni Annikille ja lapsilleni Marja-Liisalle, Sinikalle ja Vesalle, että he ovat olleet myötäeläjänne mukana tätä tehtävää suorittaessani. Yhdessä olemme sitä tehneet. Kiitos heille. Ainoastaan lapsista Vesa perheensä kanssa on mahdollista olla täällä mukana. Marja-Liisa asuu Kanadan Vancouverissa ja Sinikka perheineen Floridassa. He olivat kevätkesällä käymässä ja silloin saimme viettää 4 tämän vuoden aikana olevat vuosikymmenten syntymäpäivät. Marja-Liisa 60, Vesa 50, hänen vaimonsa 40 ja minun 80. Eli synttäreitä on meidän perheen osuudelta vietetty nyt riittävästi. Joten nyt voimme jättää synttärit ja siirtyä tämän tilaisuuden tärkeimpään osuuteen. Tero Haapala, ole hyvä ja jatka tästä eteenpäin. Eikö olisi mukava kuulla pari hyvää laulua, puhuttelevaa laulua. Samuli oikeastaan saat jatkaa saman tien. Virsikirjassa numerolla 600. En tiedä, onko siellä penkeissä kirjoja, mutta joka tapauksessa on tuttu virsi. Hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan olemme kaikki hiljaa kätketty. Jos nyt sitten hieman taustoja katsotaan tälle laululle, niin tämän laulun on sanoittanut saksalainen pastori Dietrich Bonhoeffer erikoissa olosuhteissa. Hän vastusti aikanaan Natsi-Saksan ja Hitlerin toimia Saksassa. Hänet otettiin kiinni ja myöhemmin teloitettiin keskitysleirissä 39-vuotiaana 9.4.45. Sieltä hän kuitenkin ennen kuolemaansa lähetti läheisilleen kirjeen, jossa oli tämän runon sanat, jotka nyt sitten Samuli laulaa. Hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan olemme kaikki hiljaa kätketty. Olivatpa olosuhteet sitten mitkä tahansa keskitysleirillä tai meidän arkisessa elämässämme täällä tänään Mäntyharjulla. Sen jälkeen sitten triona Hilja Aaltosen sanoittama, Mika Piiparisen sävel meren tiedän kirkkaan, Samuli, Perttu ja Raija. Me saamme luo.
Valaiset pimeät voitte on poistaa, ja keskellemme Kristus rauha tuo. Jossain vaiheessa mainittiin Urkniemi Samulin asuinpaikkana. Jos joku on lukenut Pilvien takana taivaskirjan, niin tietää vähän historiaa.
Siellä oli aikanaan valtion rautateiden, sanotaanko rivitalo, jossa asui useimpia perheitä, lähinaapureita, muun muassa Risto ja Kari Pensola. Seuraava esiintyjä on täällä meillä musiikkimies Risto Pensola. Klarinettinsa kanssa häntä säestää Arja Haikonen. Siinä VR:n Urkniemen talossa asuivat myöskin Taipallisen perhe. Ilmeisesti Pekka ja Tuovi taitavat olla täällä. Samulin isän esimies, asemapäällikkö Närvänen. Onko Sakari Närvänenkin täällä? En tiedä. Toivon mukaan. Hyvä. Ja vielä tähän oikeastaan Ristoon ja Samuliin liittyy sellainen tarina, että he kävivät laulamassa Enso Kutseitin Uittomiehille sen takia, että Risto saisi ostaa itselleen kanootin. Viettä tämä totta. Jos luette sen kirjan, niin tämän molempien perheiden traaginen historia nousee sieltä esille. Nousee myös se, miten Sirenien perheessä luotettiin ja uskottiin kaikkien vaikeuksien keskellä siihen, että pilvien takana on taivas. Siellä on isä, joka johdattaa ja vie eteenpäin, oli sitten minkälaiset vastoinkäymiset elämässä tahansa. Mutta myös Pensolan perheessä oli vaikeuksia. Siellä Riston veli Kari oli yhdessä Samulin kanssa tutkimassa jäällä jotakin. Poikasina siellä löysivät jonkun esineen ja ihmettelivät, mikä se esine oli. Se oli venäläisten pudottama granaatin osa tai granaatiksi kätketty joku muu esine. Ja siinä sitten Samuli sokan vetäisi irti jossain vaiheessa ja Samulilla seurauksena siinä vammautuivat jalat. Mutta vielä ikävämpää oli se, että Riston veli Kari kuoli siinä tilanteessa tai tilanteen jälkeen. Mutta nyt saamme kuulla klarinettia. Ole hyvä, Risto Pensola ja Arja Haikonen säestä. Saalen Brassin esittämänä. Ensimmäinen löytyy myöskin sieltä virsikirjasta numerosta 170. Erittäin tuttu virsi, tällä kertaa Pelastusarmeijan soittokunnan sovituksena meillä. The mighty fortress is our guard, eli jumalampi linnamme.
Tämän erään, tai oikeastaan yhden tunnetuimmista virsistä hän on sanoittanut Martti Luther, ja siinä on psalmi 46 mukaelma. Jumala on turvamme ja linnamme, auttajamme hädän hetkellä. Jos mennään hieman historiassa taaksepäin, niin tämän virren tahtiin lähtivät ensimmäiset lähetyssaarnaajat Ampomaalle vuonna 1868. No mitäs sitten, kun Juho Kusti Paasikivi lähti neuvottelemaan Moskovaan rauhasta tai sodasta vuonna 1939, niin Helsingin rautatieasemalle oli kokoontunut yleisöjoukko, joka viritti tämän virren, kun Juho Kusti Paasikivi astui junaan. Varmasti jokainen meistä on tämän kuullut, voisin näin väittää, Tuntemattomassa sotilaassa, Ervin Laineen Tuntemattomassa sotilaassa, siellä myöskin tämä sävel soi taustalla. Toinen kappale on yksi maailman tunnetuimmista hengellisistä lauluista. Se on ruotsalaisen Karl Buberin sanoittama ruotsalainen kansansävelmä. Sanoitus syntyi, kun Buberi oli myrskyn keskellä. Salamat kirkkaana välähtelivät ja ukkonen jyrisi, niin hän inspiroitui siitä. Oi Herra suuri! Me yritämme vähän matkia ja mukailla Elvis Presleyä, eli soitamme kohtuullisen hitaasti tämän kappaleen, mutta kohta kuuluu. Thank you.